Joo, pian lähtee käyntiin. Näin. Kansanedustaja Leena Harkimo, millaisia kokemuksia teillä on kaasuautoilusta? No pääsääntöisesti kyllä positiivisia ja yritin tietysti miettiä, että mitä negatiivista, niin mä en oikein keksinyt yhtään mitään negatiivista. Että kyllä todella hyviä kokemuksia. Että mä siirryin itse, mulla oli auton vaihtoajankohtaista ja menin autokauppaan ja sanoin, että haluan vähäpäästöisen auton ja sitten mulle sitä ehdotettiin ja mä tykästyin oikeastaan ihan heti kaasuautoon, että tämä tapahtui syksyllä 2009 ja siitä lähtien mä oon nyt sitä ajanut kaasuautolla. Kuinka monta 10 000 kilometriä on takana päin? Jaa, toi on hyvä kysymys. Mitäköhän mulla olisi olisiko lähempänä 80 000? 70 000-80 000 siinä hujakoin. No, oletteko tyytyväinen valintaanne ryhtyä ajamaan kaasulla? On joo, siis ehkä siinä olin siihen aikaan liikenne- ja viestintävaliokunnan jäsen ja meillä hirvittävän paljon tietysti, kun oli erilaista lainsäädäntöä ja työn alla ja erityisesti näitä ympäristöasioita painotettiin, niin jollakin tavalla tuli itsellekin se tunne, että mitä minä voin tehdä niin kuin yksilönä, paitsi lainsäätäjänä, niin yksilönä niin kuin tämän asian eteenpäin viemiseksi. Ja silloin se oli yksi motiivi mulla itselläni siirtyä kaasuautoon, että jos mä voin jollakin tavalla vähentää niin kuin omaa hiilijalanjälkeäni ja niitä päästöjä, mitä omasta yksityisestä autoajamisesta tulee, niin mä teen sen ilomielin. Tosin se maksoi hieman enemmän kuin sitten ehkä olisi saanut vastaavan niin kuin bensakäyttöisen auton, mutta että tämä oli niin kuin mun valinta, että eihän uudet teknologiat eivät mene eteenpäin, jos ei sitten ole niitä ihmisiä, jotka uskoo niihin ja niin kuin haluaa edistää sitä. Minkälaisia on reaktiot ollut niin kuin lähipiiristä ja kollegoiden osalta? No kyllä moni niin kuin nostaa kulmakarvoja tai mielenkiintoista. Ja ensimmäisiä kysymyksiä on tietysti monesti se, että no kuinka pitkälle sä nyt sillä kaasutankkauksella sitten pääset ja miten sitä tankataan ja näin. Ja tietysti tässä autoni versiossa on sitten myös se bensatankki, joka on se hätäapu sitten siinä tilanteessa, kun joskus tietenkin tulee niitä pitkiä matkoja, jolloin se kaasu sitten pääsee loppumaan siinä, kun on noin 300 kilometriä ajettu, niin että on sitten kuitenkin se mahdollisuus olemassa, että ei jää tien päälle. Suosittelisitteko maa- tai biokaasun käyttöä muillekin ja miksi juuri kyseisen polttoaineen käyttöä? No mä käytän itse nyt sitten biokaasua ja musta se on ihan hyvä. Ehkä siinä pätee nämä samat argumentit, mitä tässä aikaisemminkin, että jos ei sitä käytetä, niin joku päivä voi käydä niin, että sitä ei sitten todellakaan enää saa. Että tietyllä tavalla olla semmoinen käyttäjä, joka sitten niin kuin vie asiaa eteenpäin. Että se on pikkusen kalliimpaa kuin se maakaasu, mutta toistaiseksi mä oon todennut, että mulla on siihen varaa ja se on ihan hyvä asia. Ja auto kulkee ihan niin kuin muutenkin, että on sitten bensaa käyttöistä maakaasu tai biokaasu. Mitkä niistä biokaasun eduista on niin kuin kolahtanut voimakkaimmin? Kyllä se varmaan sekin on, että se on kotimaista. Että kyllä se tietenkin tietyllä tavalla, että kaasun suhteen muuten ollaan niin kuin tuonnin varassa ja näin, niin se, että se on kotimaista ja siinä mielessä niin siinä on sitten näitä työllistäviä vaikutuksia myös ja niitä sitten pystytään tekemään täällä ja se on siinä mielessä ympäristöystävällinen ja miettii mistä se materiaali tulee sitten, niin sitä riittää. Onko jokin yllättänyt tässä kaasuautoilukokemuksissa? Onko jotakin semmoista, mikä olisi ollut poikkeavaa tai yllättävää? No mä en tiedä, välillä mä oon miettinyt, että musta on kauhean hauskaa itse asiassa, kun kaasuautolla ajelee, niin sitten kun bongaa toisen kaasuautoilijan, niin se on melkein kuin oltaisiin vanhoja tuttuja. Voi vähän moikkaillakin, että terve. Että. Kyllä vain tankkausasemilla harvoin törmää vielä muihin. Ei ole ruuhkaa, joo. Toimitte tosiaan pitkään eduskunnan liikenne- ja viestintävaliokunnassa ja nyttemmin liikennejaostossa. Ja tässä uudessa hallitusohjelmassa luvataan edistää biokaasun liikennekäyttöä. Miten tämä tullaan toteuttamaan? Itse asiassa mä olen erittäin kiitollinen näistä kysymyksistä, koska se pakotti myös minut palaamaan niin kuin asian äärelle ja mun oli niin kuin selvitettävä, että mitä tämän asian suhteen on nyt tapahtumassa ja sen verran sain nyt selvitettyä, että liikenne- ja viestintäministeriössä on työryhmä, joka tota asiaa niin kuin pohtii ja pyrkii niin kuin selvittämään sitä, että minkälaisella vauhdilla
tämmöistä, minkälaisin ennustein esimerkiksi juuri kaasuautot tai muutkin niin kuin ajoneuvoteknologia kehittyy ja minkälaisia mahdollisuuksia on näitä asioita edistää. Että tavallaan niin kuin, tietysti pettymyksenä siinä, että ollaan vähän niin kuin työryhmätasolla tällä hetkellä, mutta että eteenpäin kuitenkin mennään ja siinä mielessä mun mielestä erittäin hyvä. Mitkä tekijät näette suurimmiksi haasteiksi tässä biokaasun liikennekäytön kasvussa tai edistämisessä? No ehkä se on nimenomaan just vähän se tietty semmoinen muna-kana-tilanne, että pitää niin kuin saada vakuutettua sitä joukkoa, joka sitten uskoo asiaan ja lähtee siihen mukaan, jolloin sitä saadaan niin kuin käytännössä edistettyä ja oikeasti ja kehitettyä. Ja sitten tietysti haasteena on se jakeluverkosto, niin kuin polttoainejakeluverkosto, että sitä saadaan laajennettua, että se ei ole niin harvalukuinen kuin se tällä hetkellä valitettavasti on. Että se on iso haaste ja tietysti mä omalla kohdallani mietin myös sitä, että jos mun niin kuin kulkureittini Helsingissä ja Helsingin ja Sipoon välillä siihen ei olisi osunut niin hyvin tankkauspistettä, niin kyllä mä olisin joutunut sitten ehkä harkitsemaan sitä, että onko tämä järkevää lähteä niin kuin kauhean kaukaa hakemaan sitten sitä. Mutta että se osuu loistavasti mun reiteille ja siinä mielessä olen tyytyväinen. Mitkä ovat biokaasun ylivoimatekijät suhteessa näihin muihin biopolttoaineisiin, bioetanoliin, biodieseliin tai vaikkapa sähköautoihin? No toi on nyt niin tekninen ehkä juttu sillä tavalla, että mä en välttämättä osaa siihen vastata. Että ehkä se tavallaan tulikin jo tässä, että se on sitä kotimaista ja uusiutuvaa ja tällaista, niin siinä mielessä sitä on niin kuin hyvä tukea. Ja tietysti sitten ehkä toi sähköauto on vielä kuitenkin kaiken järjen mukaan laajemmassa määrin, niin se on kuitenkin vielä vuosien päässä. Et siinä mielessä tämän kaasuauton ja biokaasukäytön, niin se on olemassa oleva teknologia, jonka voi ottaa oikeasti käyttöön nyt ja heti. Sitä mä niin kuin pidin hyvänä silloin aikana ja se on sitä edelleen. Lopuksi kysyn vielä, että millaisia terveisiä lähettäisitte kuluttajalle, joka miettii kaasuauton hankintaa? No mitä? Ihan rohkeasti vaan, iloisesti mukaan kaasuautoperheeseen tavallaan voi sanoa, että se on ihan hyvä. Että täytyy sanoa, että jos tykkää kovasti niin kuin vauhdista ja auton kiihtyvyydestä ja näin, niin silloin kaasuauto ei välttämättä ole niin kuin se paras vaihtoehto ehkä että kun se meno on semmoista rauhallista sopivaa, niin kuin, että sillä niin kuin maltillakin kerkee ja muuta. Tarkoittamatta nyt ollenkaan, että ei kaasuautolla pääse kovaan, mutta kuitenkin, että siinä on ehkä se semmoinen, että silloin pitää niin kuin tykätä autosta, että se on kulkuväline paikasta A paikkaan B, eikä niinkään mikään semmoinen niin kuin hieno lelu tai näin. Mä ainakin itse koen tämän asian tällä tavalla. Kiitos haastattelusta. Kiitos.